Tuppurainen. Savilahti ottaa kiekon. Jokkan seuraava yritys. Nyt tulee hyvä siirto. Rauhallisesti pelaaja hyvin Jokkan. Tuppurainen puoli tänne läpi ajo. Pane laukaus! Tieminen sivuun ja kiekko maaleen! Jep siirtyy johtoon! Jani Tuppuraisen osumalla. Tämän kaltaisia maaleja Tuppuraisen uralla on nähty. Pane laukaus puolittaisesta läpi ajosta. Maalivahti sivuun ja sen jälkeen sijoitus reppuun. Dolan Jokman ovat maalin syöttäjät.